Tämähän on tosi kevyt tämä hiilikuitu komposiitti mitta, joka nyt tuli jälkitoimituksena, niin mutta ei se mitään, ehti kuitenkin tällä videolla. Niin mulla on tässä vaaka tuossa, niin punnitaas tää, paljonko tää painaa. Tämmönen ihan halpis kotitarvikevaaka. En tiedä näkyykö kameraan, mutta tuossa lukee nyt lukema 53 grammaa. Ja töissä oli nyt niin kiirettä, että en ehtinytkään mennä sinne mittapalasarjan mukaan luo. Ja jonain päivänä kun olisi ehtinyt, niin tuo mitta jäi kotia. Mutta tässä on mittapalasarjalla ihan kalibroitu laboratoriokäyttöön oleva työntömitta. Otin sen nyt mukaan, säilytetään kotelossa ja tällä ei tehdä mitään muuta kuin niitä työjuttuja. Tästäkin saman tien siirrän takaisin tuonne autoon. Niin tosiaan ihan virallisella mittapalasarjalla kalibroitu tämä vaaka. Tämä työntömitta, niin punnitaan, tämä on tämmöinen jämäkkä, metallinen. Niin tämän paino on nelinkertainen karkeasti, 207 grammaa. Ja nyt sitten mitataan tai verrataan näitä lukemia. Molemmat näyttää nyt nollaa. No semmonen erohan näissä nyt heti havaitaan, että tämä halpismitta, niin tässä on tämä mittaustarkkuus 0,1 milliä. Ja tässä vähän paremmassa niin on, eli kympin tarkkuudella, tässä vähän paremmassa mitassa on sen tarkkuudella tuo tarkkuus. Mutta moneen hommaahan kympin tarkkuus kyllä riittää. Mutta sitten monessa hommassa vaaditaan myös sitä satkun tarkkuutta. Että se nyt on yksi iso ero. Fyysisiä eroja näissä nyt on, mitä taas nyt näillä itse mittalaitteilla toisiaan, niin tämä leveys on tässä halpiksessa 76 milliä, vähän yli. Ja sitten tässä vähän laadukkaammassa, en mä tiedä onko tämä käynyt niin huippulaadukas, mutta tämä on kalibroitu ja tämä näyttää ihan oikein, ihan vyrtiltä ostettu. Ei ole mikään mituto jo, mikä lie. Vyrtin oma. Näissähän paremmissa on sitten hyvä, kun näissä on myös nämä kierretaulukot täällä. Täällä on vaan tää jotain China Export-logoja siellä ja muuta. Tai itse asiassa toi ei tainnut olla China Export-logo. Tän leveys on 79 milliä. Eli jonkun verran pienempihän tää on, mutta ei nyt merkittävästi. Molemmissa on samat mittausominaisuudet, eli syvyyttä voidaan mitata tuolla kärkipiikillä. Sitten jotain tasojen paksuuksia voidaan mitata tällä osalla molemmista. Sitten tietysti asioiden paksuuksia voidaan mitata tällä ja reikien sisähalkaisijoita voidaan mitata tuolla. Kirjoittakaa kommenttikenttää, jos pystyy jollain viidennellä tavalla työntömittaa käyttämään. Mä tiedän nuo neljä tapaa työntömitan käyttöön. Eli jos nyt vielä demotaan niitä, niin vaikka tällä, eli voidaan mitata leveyttä. Sitten voidaan mitata vaikka tuon kolon syvyys tuolla tuolta. Se oli 1,5 milliä tuon kolon syvyys. Sitten voitaisiin mitata vaikka tämän syvyys tästä, niin se voidaan mitata tällä. 6 milliä, mutta se voidaan mitata myös tällä päällä. Itse tykkään käyttää kyllä tätä päätä monestikin, koska se on ehkä vähän tarkempi, kun tämäkin on tämmöistä pehmeätä materiaalia, tämä uppoo tänne matskun sisään. Mutta sitten jos käytetäänkin tätä päätä, niin saadaan isompi pinta-ala siihen. 5,8 milliä saatiin sille. 6,2, eli se meni vähän syvemmälle tuolla. Sitten niitä sisämittoja tuolla. Ja tosiaan, että tähän me mitattiinkin. Mutta sitten se vertailu.
Ja asetetaan tämä kalibroitu mitta vaikka 50, 50,0. 0,1 saadaanko me se sataisen tarkkuudella. Noin, ja lukitaan se siihen. Ja sitten mitataan tällä. Tsekataan, näkyyköhän ne täällä lukemat täällä kamerassa. Tsekataan tuo sisämitta. 49,9. Sitten tuo mitta. Se näyttää 50. Eli onko näissä nyt kympiheitto sitten näissä kärjissä. Tuoltahan pitäisi periaatteessa valo vähän kun kallistaa, niin tuolta kuultaa valo läpi. No, kympin tarkkuus on kuitenkin ihan fine. Sitten mitataan, käännetään näin päin, eli se näyttää edelleen 150. Tsekataan tämä mittaustapa. Se näyttää tasan 50. Sitten voidaan tsekata vielä vaikka täältä tämä. Ihan jees tarkkuus. Tarkkuus kyllä tälle. Ja tosiaan, niin nyt en muista, teinkö testauksia jo sille, että laitetaan tänne 25,4, joka on siis yhden tuuman verran. Ja vaihdetaan tuuma-asteikolle, se näyttää tasan yhtä tuumaa. Me pannaan 2 tuumaa tänne. Ja sitten käännetään takaisin milleiksi 51. Sehän pitäisi olla 50,8, kun se nyt pitäisi olla. Just heräsin, ei vielä pää ihan ole. Pannaan sitä 50,8 ja käännetään takaisin tuumiin. No, se näyttää 2 tuumaa. Et ihan pientä heittoa siinä on. Katsotaan tällä mitalla vastaavat. Niin tämä näyttää muuten millit tollaan, sitten tuumat tolleen desimaaleilla ja sitten tuumat näyttää myös murtolukuina. Toi näyttää vain desimaaleina. Mitä se 50,8 laitetaan tähän. Tämä on huomattavasti hankalampi kuin tämä ton satkun tarkkuudella pitää pelata. No, saadaanko 200 sinne vielä lisää? No, nyt ollaan 100 päässä. Käännetään tuumiksi. Ihan pikkasen se on alle. Saataisiko tämä hierottua ihan just siihen 2 tuumaan? Siinä on 2 tuumaa, käännetään takaisin milleiksi. 50,8. Jes. Mutta onhan niillä hintaeroakin sitten. Tosiaan ei toi vyrtimettä nyt mikään äärettömän kallis kyllä mun tietääkseni ole. Mutta on se kuitenkin moninkertainen tähän C-kuteen verrattuna. Ihan ok mitta. Saa nähdä miten pitkä ikäinen tää on.